Terve, terve kaikille hyvät katsojat! Tässä Toomi pelikamuista, aina unohtaa sanoa se. Pelataan pitkästä aikaa Amnesiaa, ja tuli siis tämmönen uusi custom story nimeltään Destiny Revenant. Mä pelasin Destiny-sarjasta Destiny Revelationin vissiin. Mikä sen nimi on? En mä muista, mutta joka Rebellion. Niin, se oli ihan sika hyvä, joten tämä jopa loppuun asti jaksankin pelaa. Aloitetaan vaan suoraan, että pidän. Onks tuo chapter select? Oh, hell, 9 chapteria, tää on pitkä. Noi, do you want to start a new game? No kyllä haluan, kiitos. Tuo alkunäyttö kyllä näytti aika, tiiätsä. No, näytti siltä, että joku pikku penska olisi tehnyt sen Microsoft Paintilla. Ui, tässä on story. Siisti. Hoo. Oh. Tää näyttää nyt jo semmoset ihan sika hyvältä. Tää tekee on, tää on tietää mitä se tekee. Hitto, tää on hyvä. Tosin se olisi aika mulkka, jos olisi laittanut tohon loppuun semmoisen vitu jumpscare. Mutta pakko laittaa vähän völyymiä. Ja vähän kovemmalla. What? Oliko mietin kaikkea, kun tää Star Wars tuli että kaksi R2-D2-t vaan silleen. Tää näyttää siistiä, että pilkkuva valo. Ei ku still valo. Mikä vittu? Tää custom story on ihan vittu hyvä. Mä en tiedä kuinka monta kertaa tätä pitää vielä katsoa niinku, että tää menee toisesta päädystä tommoseen samanlaiseen teleporttiin, mut okei. Okay. Onks tää niinku joku suoli tai joku suoli kuin verisuoni? No jos tää plasmoi tai jotain, en mä tiedä. Veriplasmaa. Se on aika siistii. Älä nyt helvetti jaksa, tää kestää joku ikuisuuden. Missä lukee forgive me? Ah. Bitch! Mä tiedän miksi sä lukee forgive me. Siis se vaan vittu meni. Destiny Revenant. Siisti. Holy shit, tänä täytä. Älä mene sinne! Älä mene sinne! Se menee kiinni edes. Ei ku. Ei mennytkään. Kato vaan. Tuo oli dick move. Chapter 1 the choice. Ah, vittu mun hiir. Ah, tonne. Joo, kun mä. Dreams. What are dreams? I still have the same dream lately. It is calling me. Vittu! Hullu! Oh no no no! Älä vittu tee tätä mulle! After that, I always wake up. Tää siis oli unta. Tää. Aloitus, sen ei näyttänyt kovinkaan hyvältä. My name is Janus Rivers. I'm 17. My parents took me to this facility about a month ago. No one has found a diagnosis for my lack of sleep and my strange dreams. Musta tuntuu, että se on aina amnesia se, että se on niinku aina uneen liittyvä, mutta toivottavasti tää tekee sen ihan hemmetin loistavasti. You are now playing as James. Oi, tässä on vielä enemmän noit ukkeleet. Saanko mä rikkoa nää vaasit? Ilmeisesti en. Tää näyttää nyt jo ihan sikatykiltä. Good morning, Mr. Rivers. Aha. Doc? I thought you were asleep. You slept for 15 minutes. Do you feel all right? Yes, but the dream is still the same. Well, let's try some different tests, shall we? Your equipment is in the closet. Take it
and proceed to the training room. If you say so. Holy shit, mä en oo ikinä nähnyt amnesiasta tämmöstä. Onko joku RPG-amnesia? Mä en tiedä, olisiko pitänyt mennä eka sinne toiseen, vai se niinku joku vaatekomera tai joku. Mä tiedänkin, missä siellä on joku lyhty viittosta. Mitä?! Lyhdy tän peli. Not going back, I cannot sleep much anymore. Voi! Mä säikänä tommoseen yhtä random piippausta! Ah, the inventory. Press tap to access your inventory. Joo. Vieläkään häiritsee, miksi tossa on tommonen mursun käsi. Siistii, hieno inventori. Paitsi tutoraalia ei kyllä tarvii. Mitäs seuraavaksi? Hold left control to crouch. Hold left shift to run. Beware your sprint speed may vary according your health condition. Oho! Tos pystyy josta. Paitsi tässä ei tarvii holdaa tota kumminkaan. Try proceeding to the next room. Press space to jump. Sometimes when approaching edges that you reach, you may left click on midair and get an additional height. For the most... Siis onks tässä tuplahyppy? Mikä? That's siistii, mut mä en tiedä haluaks mä mennä tonne. Ei tonne voi mennä. Okei, mennään. Thanks to the fall spring reduction, you can jump from higher places without worrying about half the fall damage. Just make sure you don't fall off the cliff or just... Okei. Okay. Siis on sulla jotkut saatana... jousikengät! Oili... Häh? Okei. Okay. Clusters are everywhere, but everyone may notice that clusters bring light no matter if you can. Okei. Okay. Yksi klusteri. Elixir, siis tää on niinku health potion, minor, major. Aa. Okei. Okay. En mä tee, aa. Toi yks piti tähän. Joo. Ui perkele, mikä se oli? Ah, okei, okay, se lakas. As you make ways, enemies do exist, weapons are also exist. Oi vittu, täällä on aseet, beware, some enemies are weaker, some are tougher, so are the weapons. Some weapons may be effective, while some may break, you may only... West stepping, okei. Okay. Tos on hatchet. Onks toi vihollinen? Aa, se on joku tommonen... Excellent. Please continue. Aika jees. Mä osaan jo tän... Hyppy, uii! How does this help with my diagnosis? It doesn't. Se on save pointtikin. Eli tässä on yksittäiset save pointit. Now, for the final test, the moment of truth, go ahead and make a choice. Hei saakeli. Mä en kyllä tiiä. Kyllä mä taidan. Mä oon niin badass, et mä otan... Kyllä. Sitä kumminkin on kohta silleen, et vittu, ihan mahto. He really did it. He made a choice of his own. It must be him. Who are you talking to? Never mind. Now, please proceed to your final test. Mitä? Ja mä seivaan tähän näin. Tai sitten... Nothing inside. Optional. Käydään siellä. Remember, all are assigned as option are not serious, not related to the story, and just as okay.
Okei. Okay. Sinne ei siis pääse. Hienosti. What on earth is this? What secrets are you keeping? Mr. Rivers, you have been chosen. Proceed through this portal. On the other side, you will get a briefing about fulfilling your destiny. No, absolutely not. I did not agree with this. There is no way I am jumping into a strange, unknown portal. Oh yes, you are. The choice is not yours. Proceed or die. Take it as your only chance to get rid of your dreams. I guess so.